Kello alkoi olla jo 8:05 aamulla. Paistaa aurinko, helvetin hyvä sää. Ei voisi niinku yhtään parempaa säätä toivoa tommoseen lentovarjohyttyyn. Mut joo, tämän päivän plääni on se, että ajetaan Lahdesta vähän ylöspäin. Ja sit lähdetään hyppää pikku lentokoneesta 4 kilometrin korkeudelta laskuvarjohyppy. No, ette jännittää. Joo. Ihan just tuon kyytipihas sit mennään. Let's go! Millä mietteellä hyppäämään laskuvarjoa? Jännittää! Mä en ole kyllä niin mennyt yli yhtään. Joo, meitsikään jo. Pasu! Ei jännitä yhtään, ihan perus arkipäivä. Okei. Okay. Juu, ihan peruspäivä vaan koneesta. Entäs Ilari? En mä osaa ajatella varttia pidemmälle, niin en mä edes vielä oikein tajua sitä. En mäkään vielä. Juu, ja me ollaan saavuttu tänne paikan päälle. Tuolla on koneet vittu. No, Basu, jännittääkö yhtään muka? Ei, mikä? Ai niin, me ollaan hyppäämään. Jännittääkö ennen? No jännittää ihan sikaanoo. Ilo juttu. Jaa. Kaikki ei oo vielä tullu paikan päälle. Let's go. Hei mun nyt teidän pitää. Kuka sä oot? Kuka tää on tää jätkä? No varo. Siis mut mietin nyt jos mä lipsaan, niin voiks mä, jos mä niinku tipahan liian aikasi, et se tyyppi niinku, mulla ei vielä laskuvarjo. Hyppääks se tyyppi mun perään jos mä lipsaan? Joo, eikö ei se hyppää? Kopin, että ei tässä voi kuolla. Joo, kaikki on hoidettu hyvä. Hyvä. Mä siis miksi sä tyyppi Iidankaan? Miksi sä hyppäät tänkaan? Ei Iida uskaltanut tulla. Ei, kysyit sä sitä? En. Okei, siis moi jännittää ihan sairaasti. On kohta menoo. Mä en tiedä, kohta joko varjo tai joku, mut... Laske marska alas vai ylös? Joo. Thank you.
sairaan siistii! Ei mitään järkeä. Mikä fiilis? Let's go! En mä tiedä, toi oli ihan saira. Zoomin tälle. Ihan auki. Kiitos. Pikku hetki mä vaan täältä. Pilisti nivusiin ihan saakelisti. Mutta muista, jos ne on liian tiukaa, niin menee, että lähtee tajua. Äijä, mä kerron musta tuntuu niin.